Se ois vähän sahaltu rälläkällä. Ja semmonen sitten nyt sitten kuitenkin tuli. Jotakuinkin. Se on pikkusen vielä ristimitta siinä hakusessa, mutta korkeus on aika lailla määrätty siihen. Mä sitä mietiskelin siinä mielessäni, että teenkö mä sitä ihan tasaisen vai pikkusen tämmösen laskevan. Ja mä päädyin tuohon laskevaan kahdesta syystä. Siinä on ensin se, että se maapenkka saa olla vähän pienempi. Ja sitten se, että jos joskus joku semmonen jarruvammainen auto esimerkiksi pitää tähän ajaa tai esimerkiksi vettää traktorilla ja näistä tuolta vejään, niin se ei lipsaha vahingossakaan yli, kun se tulee semmoista loivaa ylämäkiä. Tuo ei hirviästi, siinä on 10 senttiä laskua tuolla matkalla, että se ei suuresti siihen vaikuta. Mutta onpahan kuitenkin. Täällä on täällä peräosassa tämmönen vähän jöötimpi, aika ylijöötipalakki. Etuosassa on sitten yhtä paljon kantavaa, se on paljon vain vahvempaa värkkiä. Kuitenkin matalempi i. Sen takia, että tästä on kätevämpi sujahtaa sitten ali. Olisi mulla ollut paksuakin palakkia, mutta ajattelin, että kyllä se tässä riittää tämä pienempi. Ja tämä on nyt sillä lailla navan korkeudella tämä. Ja sitten tietysti kun siihen tulee näitä kaksi rinnakkaa ja sitten tähän vielä harjaterästä tai jotakin kärpäsiä ja sääskejä pyörii, niin tämähän on niinkö, miten tämä nyt selittäisi? No, minä menen tähän siihen slaavikyykkyyn, niin se on justiin naaman kohdalla. Kyllä sitten varmaan ihan ok. OK-systeemi tulee ja tosiaan niin pikkusen säästää siinä maanajossa sitten, että tästä semmonen loivasti nouseva maapenkka siihen. Näyttää vaan, että rupeaa sataamaan kauheasti, niin ajattelin tältä päivältä keskeyttää tämän ja huomenna minä miton tuon vielä ristimittaan ja jos ei sajaa, niin minä heppailen sen paikalleen. Mä nuo jo roppasin pikkusen kiinni, ne ei ole vielä kiristetty. Eihän näillä, nämähän nyt ei pidä sitä tietenkään, jos se päättää sitten johonkin lähtien, mutta semmoista, että se nyt ei sivuuttaen luistele tuosta palakin päältä pois. Sittenkö se on koko hässäkkä hitsattu kassaa ja nämä kiristetään, niin se pyrkii tavallaan suoristaan tuota betoniakin koko ajan. Se mitä tuo roppu nyt pystyy. Jospa se siitä muotoutuu.